Tervetuloa jälleen yhden YouTube-videon pariin. Tänään meillä olisi niinku aiheena koneen sovitus. Kerran kun nyt tuli nuo viimeiset puuttuvat osat, käytiin hakemaan tuosta Kokkolan varaosavälitykseltä, tuli vähän nostajaa ja muuta. Sitten esitellään, minkälainen ratti tuli ostettua sieltä ja sitten tämä hydraulikäsijarru. Ja sitten kun nyt me ollaan konetta soviteltu, niin totta kai tuli pieniä ongelmia siinä. Tuo hieno pakosarja, mikä se aluksi oli kuvassa, niin sehän ei istu sinne. Ja joutui laittaa sitten tuommoinen kaksivetosen pakosarja sinne ja sitten RS500 se ahdin, niin ei tarvitse mitään erillistä hukkaporttia ja muuta. Sitten laitettiin vakio tuo imusarja ja se painekotelo on nämä, niin se toinen kotelo menee kyllä sinne, mutta sitä pitää pikkusen muokata. Semmonen jakso tällä kertaa. Kiva kun katsot ja ota kanava seuraava ja käy myös meidän Facebook-sivulla. Seuraava jakso. Moi!